Tekonivel-yhtye on tekemässä ensimmäistä levyään ja myös esiintyy Taiteiden yössä Torilavalla, ja Radio Vaasan vieraaksi on yhtyeestä saapuneet Tero Jousmäki, Saku Saaristo ja Mika Perttula. Saku, minkälainen on Tekonivel-yhtyeen syntyhistoria? Voi hyvänen aika, tuo Jouskari on varmaan parempi siihen vastailemaan, koska... Joo, eli se pari vuotta sitten tämä meidän ex-bändi Turbohiiva hajosi, ja sitten me kaikki Sakun kanssa yritettiin saada uutta kokoonpanoa pystyyn. Ja olikohan Muusikoiden net, mistä löydettiin Mikan tämmöinen Wanted-ilmoitus. Niin, mites Mika lähti mukaan? Sain fudua aikaisemmasta yhtyeestä ja niin erinäisten syiden takia. Ja laitoin tosiaan Muusikoiden nettiin ilmoituksen, ja tuo Jousmäen kuvatus oli sitten ainut, joka otti muun yhteyttä, tai ensimmäinen. En mä tiedä, tuliko sieltä sitten muita, mutta ei tullut katsottu. Tähän mennessä päädyin. Kuinka muuten tämmöinen systeemi, että on tuttuja kavereita ja sitten tulee mies Wanted-listalta, vai oliko Mika aikaisemmin tuttu? Ei ollut aikaisemmin tuttu, että ihan puskista mies tuli. Ja kyllä se niin kuin ihan ei kaduta vielä ainakaan tähän päivään mennessä, tuli jamppautettua mukaan remmiin. Jousi, tuossa puhuin, että olette tekemässä ensimmäistä levyä, mutta ilmeisesti olette jonkinlaisen kimppalevyn kuitenkin jo ehtinyt tehdä. Joo, eli se oli Ruoasta ja sitten Kadonneet siinä mukana, mutta se oli meiltä 2 demoa ja sitten pari live-repäsyä siinä. Ne oli vähän tukkoset soundit eikä muutenkaan. Me oltiin vissiin tällä nykyisellä kokoonpanolla 2 kuukautta oltu kimpassa, että se yhteensoitto ei muutenkaan ollut sitä, mitä pitäisi. Että enemmän sitten kiinnittäkää huomioon tähän nykyisempään uuteen levyyn. Niin, Mika, mitenkäs tuo levytys on nyt sitten sujunut? Se meni ihan mukavasti, että rykästiin sitten 8 tunnissa 11 biisiä, että sopii koittaa. Ainut mikä siinä oli, niin vähän sitten väsytti odotella se reilu 6 tuntia, että pääsee itse vetämään ne vokaalisuoritukset, mutta muuten meni kyllä tosi hyvin, että positiivinen fiilis. Saku, kukas teillä biisejä tekee? Sanotuspuoli hoitaa etupäässä minä ja tuo Jouskari. Ja Jousi sitten arpoakin niin useimpiin biiseihin nämä nuotit kohdilla, ja sovitustyö tehdään sitten ihan yhdessä porukalla. Kuinka kova duuni noita biisejä on tehdä? Kyllä tässä sen verran kierrokaveri, että tulee ihan itsestään ne sanat, ja sitten mulla on hyvä semmoinen nuottipallokone kotona, mistä mä katson sitten semmoiset hyvät jutut sinne kohilleen. Kerros vähän, mistä noi teidän biisit kertoo. Vanhemmat biisit on vähän tämmöistä letkeämpää huumoripuolta. Nämä uudemmat on sitten vähän tuollaista niin kuin hallitusvastaistakin ehkä jopa yrittää olla, ja on siinä pari semmoista henkimaailman syvempääkin kappaletta. Taiteiden yönä on keikka. Mites Mika muuten keikkoja ollut? Kyllä niitä ihan hyvin on ollut kyllä tälle yhtyeelle, että ekana vuonna, mitä me oltiin pystyssä, niin oli noin 10 keikkaa, mikä on sinänsä aika hyvin, että nykyään on tosi vaikea saada keikkaa bändin ja varsinkin Vaasassa, että sinänsä me ollaan kyllä tosi hyvässä asemassa oltu, että on keikkaa tullut ja ollaan käyty muuallakin kuin Vaasassa soittelemassa, että kyllä niitä on ollut ja toivottavasti tuleekin. Taiteiden yönä on sitten keikka kello 21 Torilavalla. Saku, kyseessä tuommoinen 0,5 tunnin rypistys. Miten se eroaa ihan normaalikeikasta? Siinä on pari biisiä vähemmän kuin normisetissä. Että eipä se oikeastaan. Kyllä yritetään survoa siihen mahdollisimman paljon biisejä vaan, että YKK:na ja lähtee sitten ja uutta putkea. Levy on siis myöskin tulossa. Jousi, koska tuo levy on sitten virallisesti ulkona? No se menee painoon tällä viikolla ja sitten siellä menee varmaan se viikon verran ja sitten me katsellaan jakeluhommat kuntoon ja veikkaisin, että tässä 2-3 viikon sisällä. Saku, mitäs loppuvuosi ja tulevat vuodet tuovat Tekonivelen tarinaan lisää? Toivottavasti paljon keikkaa, että katsotaan mitä tämä meidän tuottajavelho on meille kehittänyt, että varmaan levyn julkkaria tulossa jossain lähimaastossa ja siitä sitten moottoritie on kuuma, vaikka syksy tulossa.